Mikä tämä on? Näyttää siltä, että kolonna pysähtyi, koska tarkastuspisteellä tapahtui jotain. Käyn tarkistamassa ja sinä jäät tänne. Kävely taas. Mitä tapahtui? Miksi saattue pysähtyi? Komendan vain tämän rannikon rajavyöhykkeitä. Jatka tarkastuspisteelle. Tuolta on taas jossain. Toivottavasti tämä silta kestää tuollaisen katoksen. Toivottavasti teitte hienoa työtä, kaverit. Kuinka monta näitä arvelet vielä tänne lentävän? Toivottavasti pystymme ampumaan ne alas yhtä hyvin kuin tämän. Se on varma, en halua törmätä niihin. Mietin minne lentäjä meni. Toivottavasti karhu on jo syönyt hänet. Mitä täällä tapahtui? Kysy häneltä. Hän on täällä turvallisuuspäällikkö. Rauhoitu. Selitän nyt kaiken. Rauhoitutko? Saattueeni olisi pitänyt olla sillä hiton juna-asemalla 30 minuuttia sitten. Okei, odota vain vielä 5 minuuttia. Mikä jättiläinen? En vieläkään voi uskoa, että saimme sen vangittua. Toivon, että hän murskaa vihollisen. Oh,